Mikael tuijotti Ainoa. Muita soittajia ei ollutkaan. Mikael tuijotti niin kiihkeästi, että hänelle tuli vedet silmiin pelkästä tuijottamisesta, ja hänen piti sulkea silmänsä. Välillä Ainokin piti ruskeita silmiään kiinni. Mikaelin mielestä se osoitti taitoa soittaa selloa silmät kiinni. Musiikissa onnistui, mikä oli jalkapallossa mahdotonta. Mun oli oma elämänvaihe semmoinen, että siinä oli kaikkea muuta kuin rakkautta, kunnes mä sitten rakastuin. Sitten mä huomaan yhtäkkiä, että se tuntuu ihan samalta kuin ensirakkaus. Ja sitten kun mä rupesin tätä juttua kirjoittamaan, niin siitä pitää, mä en ole mitään muuta tehnytkään kuin kirjoittanut rakkaudesta tai semmoista asioista, jotka liittyy rakkauteen. Kun rakkaus on kaikkea, se on siitä ensirakkaudesta kuolemaan tai avioeroon tai kaikki, siinä on mitä tahansa, jotka yhteinen nimittäjä niille on rakkaus. Ja kun se tulee, niin se tulee aina samalla lailla takaisin. Joillakin ihmisillä tuntuu olevan sellainen mielipide, että mä en saisi kirjoittaa rakkaudesta, että mulla on, mä liian ruma tai totinen tai mulla on jonkunlainen maine. Mistä se tulee? En tiedä. Mutta ihanaa se, että muistot palaa ja kun sanotaan, että ihmisellä on lihasmuisti, niin mä luulen, että ihmisellä on myöskin sellainen tunnemuisti, että kun joku asia rupeaa sisällä tapahtumaan, niin se, että millä tavalla sen on ensimmäisen kerran kokenut, niin sen pystyy niin kuin uudelleen kokemaan, ei muistamaan, kun musta ensirakkaus on, vaan kokemaan sen uudelleen uuden ihmisen kanssa uudella, ehkä monella tavalla uudella tavalla, mutta kuitenkin sillä tavalla, että aina se on ikuista. Aino pysähtyi katsomaan hiukan epätodellista näkyä. Katulampujen pitkissä varjoissa, melkein pimeässä, täysikokoisen miehen näköinen olento, polvihousuissa potkimassa jalkapalloa maaliin ja maalin ohi. Mikael olisi voinut huomata Ainon, mutta hän ei huomannut, eikä olisi tyttöä ilman sellokoteloa edes tunnistanut. Tämä kirja on kirjoitettu ihmisille, jotka niin kuin elää rakkaudesta tai kaipaa sitä, niin kuin me tietyllä tavalla kaikki tehdään koko ajan. Tätä ei ole kirjoitettu välttämättä nuorille eikä vanhoille. Ehkä semmoisille niin kuin pian ensi rakastuville ja niiden vanhemmille. Ehkä se on niin kuin kaksijakoinen juttu, että siinä oppii ymmärtämään myöskin, tai vanhemmat ehkä muistaa, millaista se ensi rakastuminen oli. Ne tarvitsee ehkä tukiopetusta, joka tämä kirja voi olla tukiopetusta ensirakastuneiden vanhemmille.